No moro. Saas nähdä, kuinka paljon mulla on seuraajia tämän videon jälkeen jo. Mäpä kerron teille nyt vähän semmosesta asiasta, että mä olen horoskoopiltani Skorpioni ja mulla on oikeasti se piikki. Se saattaa tässä videossa himpaviuhua. Pitäkää kiinni, nyt mennään. Ja yksi homma, mitä mä oon huomannut, porukka hakee hirveästi pelastusta. Ja sitä pelastusta haetaan aina ulkopuolelta. Ja kun se löytyy ihan susta itsestä. Sen on löydyttävä sieltä. Ja mulla on ollut yksi helvetin hyvä juttu, mitä mä oon yrittänyt tässä puhua, on se, että kun sä myönnät omat virheesi ja pyydät anteeksi tarpeen vaatiessa, annat anteeksi tarpeen vaatiessa ja myöskin muokkaat omaa käytöstä, niin se elämänlaatu paranee. Muokkaat sitä omaa ajattelua. Siinä on ihan uskomaton pelivara siinä, mitenkä pystyy ajattelua muokkaamalla parantamaan sitä maailmaa. Mutta niin kuin sanottu, että mä olen mä. Ja tässä saattaa tulla julkisemiksi. Mä en niitä töitä niin kauheasti ole saanut. Kun vähän on semmoinen tilanne, että on paha tapa, että mä kerään välillä noita mietteitä ja sitten ne saattaa tulla ryöpsähtämällä pihalle. Ja mun on tehnyt tätä mieli jo puhua pitkään, mutta mä oon saanut ohjeita ja kuunnellut niitä, että älä tee, älä sano. Mutta koska mä olen mä, niin mä sanon. Ja mä aloitan sillä, että silloin kun koronahässäkkä alkoi, ja minä ja muutama muu alettiin varoittaa näistä rokotteiden haittatekijöistä, me saatiin hullun leima. Ja sitten kun tässä paneutui näihin asioihin ja näki enemmän näitä epäkohtia ja mä puhuin niistäkin, niin lisää vaan pidettiin hulluna. No mä kysyn teiltä nyt, että eikö vielä ole tarpeeksi kuollut tuttavia? Eikö ole tarpeeksi porukalle tullut saatana selittämättömiä nopeasti eteneviä sairauksia? Kuinka paljon sitä vaaditaan lisää? Että voisi niin kuin myöntää, että ei vittu, nämä hullut yritti ihan oikeasti varoittaa meitä aiheesta. Kuinka paljon lisää niitä tarvii tulla, että saa sen vitun hullunleiman pois niskastaan? Koska mua alkaa ahdistaa nyt semmoinen asia, ja tiedättekö porukka, että rahat loppuu ihan just. Mä olen koittanut sanoa, että mä olen työtön, on vaikeuksia työnsaannissa, ansio olisi erittäin tervetullutta. Niin korkeintaan mulle sanotaan, että hei tsemppiä. Vittu se tsemppi ei tuo ruokaa lautaselle. Ei sitten vittu murustakaan. Ja mä sanon tämän sen takia, että mua ei enää tässä kohtaa, kun mun katselukerrat on pudonnut, reaktio pudonnut, seuraajia lähtenyt pois, niin mua ei oikeasti vittujakaan kiinnosta, mitä täällä somessa tapahtuu enää. Täältä on mulle tullut ne hyvät tutut, mistä mä olen kiitollinen. Ja ne on ja pysyy. Mutta kyllä se pikkusen vituttaa, että mä olen kiltti pohjimmiltani, karkeasta kielenkäytöstä huolimatta hyvä sydäminen. Ja tiedättekö, silloin kun se saatana koronapelleily alkoi, ja mä pidin ne helvetimoiset huutovideot, niin ihmiset laittoi mulle viestiä niin paljon, että 7 päivää viikossa mä vastailin niihin viesteihin puoleen yöhön asti. Ja siltikin oli ongelmia purkaa sitä viestisumaa, että mä en niin kerennyt kaikkiin vastaan muuta kuin ihan lyhyestikin. Mä en sanonut kellekään, että mua ei vittujakaan kiinnosta sun murheet. Mutta jos mä oon nyt puhunut tästä, että on pikkusen ahdingossa ton rahan puolesta, niin puheenaihe vaihtuu. Tai sanotaan tsemppiä. Mä olin vaalikampanjassa mukana ja mä laitoin tukitilin sinne. Olisikohan ollut 11 ihmistä, kun osallistui siihen. Osa ihan
kivallakin summalla, mutta lopputulos oli alle 300 euroa, jossain 270 huitteella. Niin te odotatte, tsemppaatte, laitatte viestiä, että jes, hyvä, pääsisipä eduskuntaan vaikuttaa asioihin. Mutta kellekään ei tullut mieleen, että euronkin lahjoitus olisi ollut paljon, kun seuraajia oli siihen aikaan yli 5500. Ja mä lopetin politiikan sen takia, että pienpuolueessa pitää niiden aktiivijäsenten osallistua rahallisesti, ja mä en siihen pystynyt, ja mä en halunnut olla kenenkään siivellä. Ja nyt mä olen huomannut sen, että se politiikka on semmoinen, että siinä vaan likaa itsensä, ennen kuin täällä tapahtuu isoja mullistuksia. Mutta se, että mä en pelkää sitä, että jos joku pahoittaa mielensä, jos mä sanon, että mitä tää touhu on tämän muutama vuotta ollut, niin siinähän vittu pahoitatte, jos ette näe, että okei, ehkä olisi voinut toimia toisinkin. Ja mä koitin sitten, koska rahan pyytämisen, se olisi niinku kerjäämistä ja se on helvetin noloa, että sais pienen hyvityksen tästä työstä, mitä mä oon tehnyt niiden viestien muodossa. Se on semmoista näkymätöntä työtä. Mä en esimerkiksi ole ollut missään mielenosoituksessa sen takia, että mä en ole rahallisesti pystynyt lähtemään sinne. Tässä on ollut niin tiukkaa tämän ajan. Mua pyydettiin puhumaan ja mä sanoin, että mä en pysty tulemaan sinne talouden takia. Niin okei, no ei sit mitään. Vittu. Sen takia mä sanon tän näin suoraan, että mulla on munaa sanoa, saatana. Pahoittakaa mielenne tai ette. Mä olen ainakin koittanut jotain, mutta kyllä se himpan loukkaa, että tulee semmoinen vähän niin kuin ei vittujakaan kiinnosta, jos mä sanon, että mulla on joku murhe. Mä olen kumminkin ihan tavallinen Suomen kansalainen, enkä mikään vitu julkis. Ja mä koitin joihinkin julkaisuihin jossain kohtaa laittaa, että voit osoittaa tukesi toiminnalleni, bla bla bla, tilinumerot ja kaikki. Niin siinä kohtaa 2 ihmistä muisti. Ja heillä oli oikeasti, jos mietitte, että siihen aikaan varmaan oli vielä se 5000 seuraajaa, niin heillä oli 2 ihmiseltä tuli niin kuin 11 euroa. Miettikääpä sitä, jos se olisi ollut vaikka edes 1000 ihmistä. Ja mä rupesin niin paljon vituttaa, että mä otin sen tilin pois kokonaan. Ja mietin, että mä oon ruvennut pyyteettömästi tekemään tätä työtä. Ja pyyteettömästi mä jatkan. Mutta nyt on niinku tilanne siinä, että se syy, minkä takia mä teen tätä videoa, on se, että mikä siinä on niin helvetin vaikea ymmärtää. Että laitetaan se televisio kiinni ja lopetetaan pelkääminen. Ja ollaan niin kuin yhteisönä toisiamme tukevia. Mä en ole pystynyt rahallisesti pistämään mihinkään kiinni. Mutta mä oon koittanut auttaa muuten. Ja mäkin on käytännössä kyllä saanut apua. Suurimman avun mä oon saanut vaimolta. Ja sit mä oon saanut terapiaakin. Mutta terapiaa ei ollut ilmasta, mä olen maksanut siitä. Ja se mitä mä teille sanon nyt, niin tää kiteytyy tässä. Mä olen sanonut viesteissä, mä en ole sitä videolla sanonut, että mä rakastan mun vaimoani yli kaiken. Ja se rakkaus, mitä mun vaimolta on tullut, niin ei se ole ollut semmoista koko ajan, että lässyllää, voi sua Marko Parkaa, voi kyllä me tästä nyt. Vaan kyllä sieltä on välillä tullut, että nyt vittua ja oikeasti ala käyttäytyy, saatana. Mutta hän on ollut mun kanssa. kun mä tajusin omat virheeni,
Kun mä tajusin omat virheeni, kuinka paljon mä oon joidenkin traumojen takia kiukutellut vaimolle, mikä on niihin traumoihin täysin syytön. Ja hän on ollut mun vieressä, niin mulle puhkesi sydämeen kiitollisuus. Rakkaus ei siitä ainakaan vähentynyt. Mutta se vaati sen, että mä itse myönsin virheeni. Enkä jäänyt märehtiin siihen, että voi Marko, mitä mä oon tehnyt. Vaan se, että mitä mä voin tehdä jatkossa paremmin. Se on se apu. Ja mua vituttaa se, että täällä on suuri osa, olitte sitten missä ryhmittymässä tahansa, niin suuri osa porukasta ei ole valmiita tähän ja se vähän sylettää. Ja se sylettää kaikkein eniten sen takia, että enempää en itseäni voi ulos potkituksi tuntea, kuin tällä hetkellä tunnen. Ketään ei vittujakaan kiinnosta, vaikka mulla saatana loppuisi 2 viikon päästä ruokapöydästä. Tuossa on oma perhe ja muutama kaveri, hyvin muutama, missä mä tunnen olevani tervetullut. Ja loppumaailma niin tuntuu siltä, että ihan vitu sama onko mua olemassakaan. Ja mä pärjään sen kanssa. Mulle on ihan vitun sama, jos ei musta tykätä. Mutta niin kuin sanottu, että kohta tulee elämä olemaan helvetin vaikeaa, kun tuolla Kelan 584 € kuukaudessa käteen, niin sillä ei ihan kauhean pitkälle pötkitä. Enkä laita uutta tukitiliä. Tää ei ole mikään ruikutus, tää on palaute. Kiitos.